Jaha, morjesta. Tänään onkin todella hieno aamu. Kesäkuun alku ja päästään tekemään ruiskutuksia. Viime viikko olikin vähän tuulista ja surkeata keliä, mutta nyt ruiskutukset vaan kiihtyy. Ja tällä jaksolla nyt varmaan mennään katsomaan, miten ruiskutukset sujuu ja niin käydään sitten tarkastelemassa aikaisempia ruiskutuksen tuloksia ja millainen on kasvustot kehittynyt. Kuivaahan täällä on tietysti ollut, mutta nyt on sopiva kosteus ruistukselle. Lähdetään sen äkkiä ruiskuttamaan, niin saadaan hyvät kelit käytettyä hyväksi. Tämähän on tämmönen Evrard-merkkinen, mutta samahan tää on täysin sama kuin Hardy, että samasta tehtaasta tulee. Ja 4100 litraa on säiliökoko ja puomistoleveys on 3,6. Ja tämmösen aikanaan hommasin Briteistä, löysin halvalla tämmösen, niin tuli tämmönen ostettua. Ja hyvinä ominaisuuksina tässä on tietysti just se, että jatkuva kierto puomistossa ja paini-ilmalla ohjataan noita lohkoja ja tietysti korkeat VF-renkaat ja nelipyöräohjaus, niin mennään kyllä hienosti samaa uraa. Että tämmönen vähän turhan painava laite se on tietysti, mutta kaikkea sitä tulee hommattua kun halvalla saa. Joo, tultiin katsomaan tätä kevätvehnää, mikä tuossa viime videolla oli. Tää on Iceman kevätvehnää ja niin mä oon nyt tähän ensimmäisen, mä tein aikaisen rikkakäsittelyn tähän tuon kylänurmikan takia. Just. Se on pakko päästä sillä ajamaan, ettei se kasva liian isoksi. Ja niin nyt taas sit ruveta miettimään sitä seuraavaa käsittelyä, että jonkinnäköinen korensääde tähän täytyy laittaa kuitenkin. Ja niin, tää on hyvän näköinen elinvoimainen kasvusto ja eka käsittely on purrus sinänsä puhdasta rikoista ja korren kasvu alkaa, niin varmaan Medaxi on yksi hyvä ratkaisu tähän alkuun. Se tekee siitä korren tyvestä vahvemman, paksumman, lyhyemmän. Kyllä. Mitäs niin mieltä, kun mulla on tässä nyt saanut ongelman just on kylänurmikka ja sitten mulla on toi ohdake ja peltokorte tuolta tulee. Mulla on tarkoitus, että mä oon jakanut tällä lohkolla nyt, jaan tämän rikkatorjunnan 2 osaan, koska niiden ajoitus on mahdotonta saada huipputehoa yhtä aikaa. Aivan. Siihen tulisi nyt, jos MCPA on noihin tehokkain. Joo, niin se on erittäin hyvä. Ja Medaxi sopii kyllä hyvin siihen MCPAn kanssakin seokseen sitten. Ja tässä oli muistaakseni juurikas oli esikasvina, että vielähän tämä on tosi puhdas muuten tämä kasvusto, että kyllä. Ei näy taudinoireita sikäli toistaiseksi. Oletko ajatuksissa laittaa tautiainetta nyt seuraavaksi? Kyllä se varmaan siihen sitten täytyy kuitenkin pistää se aikanaan. Katsotaan nyt miltä se sitten lähtee näyttämään ja muuta. Että joo. Tuleeko jotain tautilaikkoa. Mutta sanotaan nyt vanhaa historiaa tällä lohkolla näin usein vehnää kyllä ollut. Että saattaa ehkä näinkin puhdas kuin tämä on sinällänsä, niin yksi, jos haluaa niin kuin edullisemman pääratkaisun tähän alkuun, niin Juventuskin on yksi vaihtoehto sinänsä. Ja sitten periaatteessa laittaa enemmänkin premium-ratkaisua sinne myöhemmin tähkälle sitten. Joo, tähkäsittely joka tapauksessa tälle täytyy sitten tehdä kuitenkin. Kyllä se vehnällä mun mielestä on, on se käytännössä pakollinen, että kyllä se menee vähän hukkaan sitten. Totta kai riippuen vuodesta ja muuta ja tilanteita täytyy tietysti seurata aina, ettei sitä muuta vaan pistetä. Mutta toivotaan, että sitten rehevöityy, kun saataisiin vähän vettä nyt lisää. Että on aika kuivaa tämä vuosi nyt ollut. Joo. Mutta mennään me kattoo syysviljoja sitten seuraavaksi. Se kuulostaa hyvälle. Joo. No niin, tultiin tässä kisavehnälohkolle katsomaan. Että kyllä tämä nyt vähän on kehittynyt ja kasvanut pituutta. Ja tähän nyt tietysti toi rikkatorjunta tehtiin ja vähän tautitorjuntaa ja korrensäätelyä ja hyvin puhdistaa kasvusta niin tautien puolesta ja muuta, ettei siinä. Ja tietysti tälle joka tapauksessa tulee vielä tähkäille tautiaine ja vähän jonkinnäköistä voitelua sit siihen
lisää, mutta tietysti sit taas riippuu tulevista keleistä, että mihin se tautipaine kasvaa, kuinka paljon tulee sateita ja muuta. Et sen nähdään tuossa sitten muutaman viikon sisällä. Et kasvusta nyt tietysti ihan semmonen toivotunlainen, että väri on ihan hyvää kyllä, mutta kyllähän tää on harvakseen, että eihän tää huhtikuun vähien sateen takia ei tää oikein niinku pensunut ja leirit saisi paljon leveämmät olla ja muuta. Et olosuhteet ei tietysti mitään voi ja näillä mennään ja toivotaan, että vielä saataisiin jotain, että saataisiin isot jyvät sit ainakin. Tässä nyt ei tautipainetta hirveästi tällä hetkellä ole eikä näy, mutta mennään katsomaan tonne mun toiselle syysvehnälohkoille, kun siellä on esikasvina syysvehnät. Siellä tautipaine on varmasti vähän erilainen ja kasvut on erinäköisiä, niin lähdetään katsomaan sinne. Mä nyt tämän ensimmäisen kierroksen tautiainetta ajoin, että tähän meni Proteokonatsoli tehoaineena, niin mitäs sä nyt oot mieltä, että miltä se näyttää? Kyllä sä oot onnistunut sinällään se, että tämä on puhtaan näköinen sinällään huomioiden lähtökohdat. Joo. Onko sulla ajatus, minkälainen tautistrategia sitten loppuu? Tuleeko vielä lippulehti, tähkäruiskutus? Joo, kyllä. Tulee kyllä tähän. On tässä nyt kuitenkin sen verran potentiaalia, että melko varmasti tähän tulee ja kyllä se tähkä täytyy suojata sitten. Että Totta, joo, se on tärkein satopotentiaalin kannalta, että saadaan jyvät täyttymään sitten, että pysyy kasvien aurinkopaneelit loppuun asti yhteyttävinä. Ja se on nyt niin puhdas, mutta sä meinaat, että sä yhdellä tautiruiskutuksella että lippulehdelle ei erikseen, vaan pelkkä tähkä. No kyllä mä luulen, niin kuin sanotaan, niin tämä on ehkä semmoinen talousviljelmälohko tämä Joo. sitten, että mä nyt toivon, että mä selviäisin sillä yhdellä Niin, ruistuksella on se vielä, ainakin mutta vai mitä? nyt. Kuuntelen suosituksia tietysti. Mutta tällä hetkellä se on sen verran puhdas, että ei vaikuta sille, että hyökkäisi lippulehtivaiheelle. Että jos olisi nyt huonommin onnistunut tämä eka ruiskutus, niin sitten olisi varmaan monessa tapauksessa, erityisesti tuolla Ruotsissa ja muissa maissa, niin ne ruiskuttaa erikseen lippulehdelle ja sitten vielä tähkälle uudestaan. Joo, Mutta kyllä. hyvinkin se kertakäsittely tähkälle nyt riittää. Joo. Tästä Joo, kyllähän se tässä niinku biologinen optimi varmasti saavutettaisiin, niin tämä on siitä vaikea laji, että se joutuu miettimään myös sitä taloudellista optimia, että Totta. tilanteen mukaan tässä joutuu elämään. Se siinä on tärkeää, että ei lukitte mitään etukäteen. Näin on, just. Viimeksi oli vähän erinäköistä, kun tässä käytiin ja tämä vuosi oli taas tosi erikoinen. Tämä rukiilla oli tosi erikoinen tämä kasvurytmi. Niin tuntui, että silmissä näytti, että ei kasvanut yhtään pituutta. Sitten yhtäkkiä tämä lähti tosi rajuun kasvuun. Se oli sen sateen jälkeen. Sitten tulikin tosi kiire ajaa. Siihen ajoin sit äkkiä sen jälkeen, kun näytti, että se vähän virkistyi puolen kiloa sen medaksi. Ja siihen meni tautiaine sitten sen kanssa samalla. Tässä mitä mä nyt tulin näyttämään, niin tässä näkyy hyvin tämä medaksin teho. On puolen hieno. kilon määrällä. Tässä on nollaruutu, eli siellä eletään, tänään oli kesäkuun 2. päivä. 1,10 ja 1,20 m välissä mennään jo. Se tulee tosta vielä venyttää pituutta. En tiedä, onko tää paras kohta mitata, mutta keskimitta lohkolla olisi sit varmaan 80-90 sentin väliin. Et selvä tiputus kyllä. Joo, on sillä ollut iso vaikutus. Se on puolen kilon annoksella. Se on puolen kilon annoksella. Että Sitten meillä on, tässä näkyy, tällä toisella puolella on tehty tupla annos. Eli tää on sitten niinku periaatteessa kilon annoksella, mutta se vaikutus alkaa nyt vasta näkymään. Rajaa ei muutama päivä aika sitten näkynyt, eli se vaikutus tulee myöhemmin tietysti esille, eli tää tulee pysymään vielä lyhkäisempänä. Eli täällä ollaan jossain 7-80 sentin välissä tällä hetkellä. Se on jo hyvä havainto. Tosiaan korkeampi annos, niin tehoaine eli kestää pidemmän aikaa hajota, että se on pidempikestoinen se vaikutus, niin kuin sanoit, niin ero tulee näkyy myöhemmin paremmin vielä. Kyllä. Rukkiin koresäätely on vähän semmoista niin sanotusti, en sano niin ripulin parantaminen pierskelemällä, mutta sanoin kuitenkin. Mutta toisaalta sitä ei paransi liikaa lyhentää. Niin. Ruis vaatii korrelta pituutta, koska tietysti ruis yhteyttää korrella ja sitten se on niin mun mielestä pölyttämisessäkin, että sen täytyy kuitenkin vähän päästä heilumaan, ettei sitä lyhennä. Et sanotaan, että se tavoitemitta on siellä 1,10 m hybridirukkilla ja se on
toi tulee pysymään siinä. Et se on niinku jännä, että Varmasti. tänä vuonna, rehevämpänä vuonna ei olisi riittänyt toi yksi. Olisi vaatinut varmasti 2. Just. Mutta tää vuosi oli nyt muutenkin erikoinen. No niin, tuli peltokierros nyt sitten tehtyä ja tuolta nyt näytti kasvusta tällä hetkellä täällä ja ihan kohtuullista nyt sentään vielä. Vaikka vettä ei kauheasti ole tullut, että sitä nyt tietysti kaivataan lisää ja ensi jaksossa sitten varmasti syysviljojen tautitorjuntaa, juurikkaan ruiskutuksia ja toivottavasti nekin on jo sit kasvanut ja muuta. Ja, mutta ei mitään, mä lähden nyt täytteleen tästä ruiskua ja ottaa kanava seurantaa ja ei mitään, katsotaan sitten ensi jaksossa. Se on moro!